kotiin. Juuri palautettiin hotellin avaimet ja matka jatkuu kohti Milanoa. JJ, mitkä on tunnelma? No vähän haikeeta, pitää jättää tää paikkaa. Täällä on muutama juttu, mitä olisi ehkä haluttu nähdä, mutta ensi kerralla sitten. Okei. Okay. Päästään nauttimaan Italian antimista seuraavaksi. Joten suuntaamme tästä nytten juna-asemalle. Ja. Toivottavasti löydetään oikea Milanon juna sieltä. Saatiin. Jos junaliput johdasta laitetaan juna. Nyt pitää löytää vielä vaunun numero 6. Ehkä muutama viisaa, että juna lähtee. Yeah.
perillä. Ei muuta kuin hotellia metsästämään. Bye bye.